olemme mukana Fennia Price-muotoilukilpailussa sen takia, että näemme, että muotoilu on merkittävä osa yrityksen kilpailuetua. Muotoilun avulla voidaan vaikuttaa yrityksen kilpailukykyyn erittäin vahvasti. Me ollaan tässä vuosien saatossa nähty, että kilpailun voittajat ovat menestyneet erittäin hyvin, kun ovat pystyneet käyttämään sitä muotoilua kilpailuetua. Me ollaan kehitetty omia korvaus- ja vakuutusprosesseja ja pyritty siellä saamaan sellaista asiakasmuotoilua, että me pystytään nostamaan meidän asiakastyytyväisyyttä.